Tuntuisi olevan kuivalla asfalttiin viime viikonloppuna aika liukas. Ainakin toi vehe. Se on kaasun asennosta vähän. Niinhän se on, mutta että jumalauta, että se on kyllä tuolla vehkeellä kerkeä. Käytiin viime viikonloppuun kokeilemaan, mutta nyt se on vähän huono keli vissiin. Se, kun pääsit pikkasen ajaisi enemmän ja saisi säädettyä sen itselleen, niin se on ihan oikeastaan nopea. Joo. No, saatana näkään vehettä. Onneksi pääsen viime viikonloppuun kokeilemaan kyllä, että ei sit. Mistään muusta puhunutkaan viikkoa kuin tosta. No helvetin liukasta. Lähtiä se tos jakelee jo kuivalla kiitos, kun vetää oikein tuolta. Se on tietysti silleen, että siitä ei ihan pääse oikein sisään, että tää on liian liukasta. Niin. Kivahan sivuot pitää, mutta... Joo, kyllä. Onks nyt kertonut minkä? Tossa just tuo jälkeen on aika... Tuolla on hyvä tuo mutka tuolta, mikä nousee tonne ylös tuo hiekka, kun sinne pääsee vetää oikein silleen ihan perkeleen kovaa. Sitten saa aika hyvät kyydit, kun ei aja liian kovaa tuot kurviin, että se ei mene sinne irtosuonalle. Kun pääsi siitä kuivalta savelta vetämään, niin lentää ihan hyvin tuolla. Joo. Sitten tuo pitää seisoa jarrupolkimelle, että pääsee tonne mutkaan ehinnaan. Varmaan jotain satunnaisia. Me ollaan täällä ihan ravintola. Vissiin jonkun verran liukasta. Tää paisuu koko ajan muuten puskee. Joo. Heittää joka pykälällä perkele huttaa tossa. Onko tuo liukasta tuo sore? Ennen pitää liukasta. Niitä asfaltti. Sitten jos hellää yhtään, niin puskee. Niin. Kyllä tosi paistuu. Se on paha just toi, jos ei vielä yhtään slatissaan, niin se puskee. Niin joo. Katsotaan viimein kierros nyt. Paiskasin vähän isompaa tässä. Niin. Onko Onks vielä yksi vai?
On vissiin. Yksi vissiin vielä. Joo. Meinaa mennä pitkäksi. No. Joo. Paha, kun tuolla on lätäköitä, heittää ihan helvetistä. Ai joo. Hintaa. Loppuu akku tästä kohta, vaikka mä äsken latasin tämän, mutta vissiin vielä virtaa. Tää on 6 minuuttia kestänyt nyt jo tää. Ei mitään pitoa tuo. No ei oo kyllä tuollakaan missään.